Tervetuloa seuraamaan poikien reissua Väinärnille vuonna 2024. Tästä se reissu pikkuhiljaa lähtee. Suomessa vielä lunta ja loskaa. Mutta kun pääsemme Ruotsin puolelle, onni ja autuus meidät kohtaa. Lähdetään matkaan. Ai. Suosittelen Daring Daughter, Indian palelaagerkahvia. No hemmetti viekö? No niin. Matka on alkanut. Minnes me ollaan menossa? Ollaan menossa nyt Ruotsiin, mutta kerrotaan sitä vähän tarkemmin vielä. Ollaan tästä lähdetään Jyväskylästä ja ollaan matkalla tuonne Naantaliin. Naantaliin. Moikkaamaan Stubbia. Sielläkö sinä totta joo? Kesällä se ainakin sieltä ajallista. Ja aika kesästä kehittämistä. Nyt on kesäiset tilit. Joo. Minkälaisia kalastustavoitteita meillä nyt sitten lähtee tällä reissulla? Järvelle olisi kiva päästä. No se on melkein lailla täynnä siinä. Jos haluaisit, niin kun tuleeko hauki lohi, niin kumma saa valita. No haukea ei muuta mikään. Haukipihvit on kyllä hyvä. Mun mielestä kannattaa nyt ottaa taktiikaksi, että lähdetään niinku haukea hakemaan. Se on ihan varma, että sitä ei tule, vaan tulee jo pelkkää taimenta ja lohta. Kyllä. Jos lähdetään kyllä olikas. No niin! Täällä sitä ollaan! Täällä sitä ollaan. Mitäs me nyt kuule Julle tulee tehdä? No kuule, tässä ajattelin ensin pohtiessani, että otetaan ne neuvoa antavat oluet. Joo. Tää on niinku laivan upotus, kun on tää seinä tässä välissä. Ja arvaa avaanko mä Pepsi-maksi vai oluen. Ai niin, mulla on Pepsi-maksi. Mutta 2 patteryä, koska mä en oo mikään alkoholisti. Mä voin juoda myös alkoholista. Niin Marko. Pysykää lapsen koulussa. Kippis. Oi, no se meni sinne. Täällä kaikki hyvin. Kerros vähän, Jussi, mitä meillä on ohjelmassa? Meillä on ohjelmassa seuraavaksi päivänokoset. Ja päivänokosten jälkeen lyhkäisten semmoista, ettei mene yöhön tilanne. Tässä on melkein 24 tuntia, tai siis 24 tuntia taiden matka. Ja sen jälkeen Sen jälkeen lähdetään hieman hiippailemaan tuonne noin sitten rantaan ja katsotaan ramppia, vedepaikat ja ylipäätään käydään tutustumassa vähän ympäristöön. Yritetään etsiä täältä kalansiivouspaikka, semmoinen ilmapuoli. Ja nuotiopaikka. Jos täältä lohta alkaa irtoilemaan, niin lohiripsejä on tarkoitus valmistella tilloksella. ja miksi tää ei alkaisi nousemaan? No niin, ja sitten ei mitään muuta kuin purkki järveä ja menoksi. Hallilla olin testannut moottoria ja todennut, että merkkivesi ei tullut sieltä. Ja sain sen sitten CRC:llä sekä kompressorilla puhallettua auki. Merkkivesi kiersi hienosti. Apu oli kuitenkin hyvin lyhytaikainen, sillä Sarajärven toukat olivat kotiloituneet uudestaan merkkivesiputkeen. Eikä siinä vielä kaikki. Moottorista oli irronnut pakoputken äänenvaimen pieni kuminen tutti, joka aiheutti melkoisen röpsötyksen tuohon käyntiääneen. Mutta koska moottori muuten tuntui toimivaa eikä lämmennyt, niin lähdin käymään pienen testilenkin, jonka jälkeen kaikki toimi, niin kaveri kyytiin ja ei muuta kuin järvelle lusikoita uittamaan. Saimme vinkin myös tarkistaa moottoriöljyn määrän. Jos se olisi liian alhainen, niin se saattaa aiheuttaa outoa ääntä. No, sehän tehtiin sitten. Sä joudut nyt sitten pelastamaan täältä, kun mä tipun. Tietenkin keskellä selkää.
Moottori toimii ja hyrrää kuin kissa. Aurinko paistaa. Loppuillaksi oli luvassa melko maltillista, joten kelin puolesta oli varsin mainiota testata vehkeiden toimintaa. Olimme saaneet juuri lusikat vetoon ja saman tien sieltä rannikkovartiosta paukahtaa paikalle sen näköisenä, että nyt on ajille asiaa. Tästä seuraa nyt sitten erittäin vapaa duppaus, koska kameran mikrofoni ei oikein poiminut noita puheääniä. Joo. Come aboard. Did you? Stop dog. Yeah. Hello. Any bit? No. Bit? I'm sorry. No bit today. No, even ice. Even ice. No mitä perkele, kun pojat saa kallaa? Minne olette piilottanut? Kumminkin tällä jotakin laittomia. Ei, kyllä me ollaan ihan erittäin laillisia kavereita, me emme tommosia tee. No perkele, ainakin puolella tähän pilliin, onko selvä saatana? No mitä vittua, tää näyttää nollaa vaikka japaa aivan sekasikko seinäkello, mikä homma? Mä vaan pidän tästä kalastuksesta niin paljon, että... No niin Jörgen, eiköhän lähetä vittuun täältä ja jätetä nää saatanan sekopaat tänne. Ei meidän tarvi niitä kaloja tsekkailla, kun en oo ikinä mitään kyllä tuu saamaan. Lähdetään pelaamaan sitä hassua noppapeliä ja harjoitellaan niitä sääntöjä vielä ensi viikon turnosta varten ja laitetaan sauna lämpiäksi. No niin, vamos! Ja sit se on 33 jalassa. Tää on mun tanssi, lohitanssi. Lähtee vittu karkuun. Joo, niin lähtee. Vittu on hullu. Ei jaksa mennä enää. Jävla finska! Katos mut. No niin, seuraavaa päivää varten oltiin saatu sitten onnistunut testireissu aikaiseksi. Järvellä ei keretty olla kuin muutama tunti, mutta ajatuksena olikin nyt vaan saada tsekattua, että kaikki toimii. Jullella oli hieman kylmä, joten ajattelin, että takilan kuuloa ei välttämättä tarvisi nostaa ylös. No, senhän siitä tietää sitten, että... Siitä ei hyvä nimittäin heilu. Julle, nostithan sä takilaa ylös varmasti. No en mä nostanut sitä, kun mä ajattelin, ettei sitä välttis tarttis. Kyllä se siellä perässä tulee. Voi vittu, kyllä se pitää nostaa, sehän on ihan selvä juttu. Jäpä stressaa kyllä aivan turhasta. Vittu nostaa itse se, en mä ala niitä nostaa, mä vaan laskeen. No, kamoja ei mennyt rikki ja kaikki oli ihan hienosti. Tästä kohti huomista. Tästä se taas lähtee. Upea päivä tulossa kelin puolesta. Laitetaan sitä vekotin vielä latuuksi.
Tunnelma oli korkealla ja jännitystä oli ilmassa. Housut kostuivat sekä ruskistuin. Mulla onpa yhdistelmänä tällainen. Ja niskavedolla. Näistä veiksi mulla jo hajuutua. Se nähdään kohta. Se Tää on mun paras ottaa paljon, kun sitä pikkureijan etsiminen. Eihän tätä kellumista jaksa kukaan katsoa norminopeudella. Pistetään hanaa. Terve taas rakkaat. Jussi täällä ja Julle tuolla. Tänään meillä tarkoituksena yrittää saada kalaa. Ette olisikaan varmaan uskoneet. Nätti päivä pitäisi olla. Mutta illaksi alkaa taas hieman tuulemaan. Katsotaan kuinka poikia. Seuraavaksi taas erittäin vapaata duppausta keskustelun päälle. Förlåt! Du har ingen vatten coming in. Du har ingen vatten kommer från utborden. Understunden? Understund? Yeah, we know that. Okay. It's just yeah. Vad fan? Mä en oo siis oikeesti niin tapa puhutaan vittu juuri. Niin, just näin. Eikö mulla oo aina tapana se, että Nyt et sä tuu vittu yhtään mitään. Nosteta kamat vittu ja lähdetään helvettiin täältä sakeliin. Saatana vittuun tästä keilahallista. Pilkkaa meitä! Quack ennen kaikkea. Quack! Hän pilkkaa meitä! Quack! Neljäs vetopäivä jo starttaa, eikä vielä mitään havaintoja oikeista kaloista. Jospa tänään. Yes! Silmämääräistä ainakin. Yes. My fins swings. And with the drums I swing.
You know, like... Aivan päin helvettiä menee. Niin. Sitten me vasta naurattaa, kun vittu... Toinen on päissä, toinen itkee. Kävellään vittu kalan käsittelyn paikalla. Niin. Koska siinä on roskasit vieressä, niin menee sitä roskaa. Niin. Onneksi ei heittänyt järveen, niin pitää varmaan olla tähän houkkuun. Oli jo menossa. Onko recording on? Meillä on kala kiinni. Mähän saa se varmaan siitä nyt. Mitchis and hoes. Pitääkö No joo, mietin vaan, että jos se alkaa... Onko kevyen olo? No ei se nyt kevyen oloinen on. No haukihan se saatana. Kiitos Jeesus hauvasta. No vittu nyt tarvii enää taistella se hauen. Ois taistelua alakkuja. Vittu. Haukihan se siellä. Saadaanko se toi pihdit, ne on tossa penkin takana. Aika pullukka on. Niin, joo. Otatko sen vapaa, niin mä yritän, jos mä saisin vapautettua sen tuolla vedessä. Joo. Aika se tarvii ottaa varmaan veneeseen ikorrettavasti. Vitun mulkersoni. Eikä ei se oo kovin iso. Mä tällä koko perissä pisteitä sais ottaa. Näin sillä, ei voi muuta. Voi vittu! Tämmönen, ei toivottu vieras vene tässä veneessä. Ei edes HK-Openin aikaa. No ei toi vielä tän 80 senttiä. Pistää tähän, jos kun kerran veden pitää vaikka meidän pitää. Joo. Puolella kulkuväylät sitten. Oi vittu mikä keli. Onne teulaan, että... Merkki, kala! Vittu kala! Hei! Mentävä. Onko iso? Pääsi ehkä irti jo. Ei tullu enää mitään. Sivutöön. Eiku mihin otti? Tähän näin, mikä mulla on kädessä. Niin, no siis tää eka takilla. Eiku toi... lailla. Voi vittu. Oliko... En mä kerennyt oikein hahmottaa. Saatana. Ihan selvästi kyllä. No siitähän me vedetään uudestaan kohta, niin se on syönyt. Pistikö se merkki? Aito. Toivottavasti jäi se sinne. Huhhuh. Kato toinen nyt! Nyt lähti takilla. Tai ei takilla kuin toi Clowner. Hetki pieni hetki. Onko iso? Mikä kuin sama juttu? Ei tullu mitään enää. Ei ne noin syvällä kuitenkaan. No ei todellakaan. Mitä vittua? Säkin näit kumminkin. No joo, tän mä näin kyllä kun lähti. Tää ekaa mä en nähnyt kyllä, mutta... Tää mutta katso, ettei mennä noihin siimaan, kun täällä on kaikki. Ja älä kelaa samaan aikaan No. Tää niin. No joo. No niin, Nattilaa vaan. Voi vittu, mitähän tapahtuu?
arvoitukseksi jäi, että mikä perkele siellä oli. Vettä piti olla alla kumminkin parisenkymmentä metriä, mutta jotain siellä tapahtui. Ehkä joku unohtunut verkko. Se saattaa löytää Yrittää katsoa, onko sun nauhoitus päällä. Vittu muuta kuin ihan loistavaa matskua. Ai mun kanssa. Johan se nyt jo ilmeistäkin näkee, että nyt on tekemisen meininki. Nyt ei kysellä lupaa. Nyt ei ihmetellä. Nyt ei tyhmäillä. Nyt hoidetaan homma himaa, niin kuin ois jo. Muutako särki veneeseen? Ja räikkä soi. No ehkä se aivan soinut. Täällä on kala vittu. Auki. Mutta napsu. Täällä on vittu kala. Täällä on vittu kala. Mistä sä menet? Kato, että käännöksessä toi kulma on oikein ja... Tai ettei... Pitää ruveta tuolta kääntämään. Ainakin tää on pieni. Pitäisikö ottaa perävirtaa pois? Joo. Pitää vähän kääntää, ettei mennä mataan. Joo, tänne käy. Joo. Otetaan kumpaa. No ihan, no. Ehkä tää on hyvä ottaa, kun toi tipsi menee sinne vähän kauan. Tuntuuko kuitenkin potkua? No joo, nyt se vähän niinku jarruttelee enempi, että toivottavasti se nyt olisikin ihan ok. On täällä paikalla sitten. On. Vittu, saadaanko me kalaa? Jumalauta, nyt Varoit, että lyö päätä vapaapuuksiin, niin saattaa ottaa kipu. ollaan jännän äärellä. Tuleeko vähän reikän pärinää? Kato! Sehän on oikein niinku... Sehän on oikein niinku taipuutevassa. Alku vielä. Joo, se on nyt valmiina. Onko suunta ok? Joo, mä käännän pikkasen lisää. Vittu se on hauska. No veikkaisin, että ei oo. Okei. Täytyy sanoa, että jos tää on nyt rasvaivällinen kala, niin enpä tiedä enää, että mitä sanoo. Pistää kovasti. Oo. Mä veikkaan, että tää ei oo iso tai sitten vaan niin kohmeessa. Mietin jo että olisiko toi sivukin pitänyt ottaa pois, mutta se on jo kohta tossa noin. Joo, ei tää varmaan... Kala siellä on näkyy. No kyllä. Aivan tylsä. Tossa toi.
kun ne tois rasvaa näitä mittakaloja, niin se olisi jo. Onko rasvaa? Kato, vittu se on lohikala. Ei näy evää ainakaan. Ne on muuten mitallinen kyllä. Ota tänne toisen. Se on tänne päin. Otetaan sitä. Noniin. Ei oo evää leikattu. Ei pyrstön kautta. Vittu kun tää on. Se on siinä! Se on siinä! Se on siinä! Se on siinä! Eikä tarvii ku vittu viikko uistellaan! Jumalauta ja iso mörkö! Yes! Hei! Uskoo tekemiseen, niin se tapahtuu! Se on muuten ihan hyvän kokoinen. No on se on vähän liian iso mulle. Mä olisin halunnut pienemmän. Niinpä! Vittu! Oi jumala. On! On sitä kalaa täällä! Kiitos Ahti vittu, kun annat sitä kalaa. Kiitos Ahti vittu, kun annat sitä kalaa! Oi jumala. Otapa ensin videolle sitten, että millä tuli. Millä tuli ja Löydetään täältä ensin. Yes! Ainutusvekotin jostain. En oo nähnyt vielä tällä reissulla tuolla. Vittu! Mikä oli paino? 20. Joo. Häh? Joo, se on tossa. Tässä on hanskat sun selän takana, jos haluat laittaa käteen. Kylläpä on tuolla. Tätä käännä. Kyllä, mutta hei, sitä paremmalle se sit tuntuu. Se oli se sun, minkä mä sanoin, että mä laitan tuon sun. Noniin. Näin kovalla syönyt tuon. Ei ihan hevillä alkaisi niille. Hyvä, että jos niinikään päällä. Mitä sanoo? Onhan se. Ei se äsken ollut näin iso. Mistäs limu? On muuten ihan tyhjä vatsa. Niin näyttää. Ai limupunni. Tai ehkä tölkki vielä parempi, että sitä asiaa olet siellä yläpuolella. Ei aina kaikki. Ei ihme tosiaan, että ruokamaista voi noin hoitaa. Tai niinku tyhjä mahdollisuus. Tai se semmonen... Tuostakin versiosta voit tehdä tämmöisestä. Kuule kuinka nokki laulaa, se kauneelta laulaa, sulle soikoon.
Ei tässä vielä olisi tarvinnut näitä nostaa ylös ja lähteä nukkumaan ollenkaan. Ai että. Lohi kylmälaukussa ja mieli korkealla. Tuuli koveni iltaan noiten, niin lähdimme puitelemaan viljointipöytää kohde ja unohtuneita kaasuryppyjä ottamaan. No niin, toverit. Viimeinen päivä. Viimeinen vetopäivä. Viimeinen mahdollisuus ihmiskunnan. Jatka se siinä. I could stay away. I see a Kovat on odotukset eilisen pelinavauksen jäljiltä. Kyllä, ja Semmonen juttu. En mä tiedä kyllä kehtaako tästä mitään videota edes tehdä. Kehtaa. No laukurihan tää pitäisi se laueta. Miksi se laukee? On liian syvällä. Sä et oo laukuri. Vai oletko? Niin. Kiitos toverit, jotka olette jaksaneet katsoa tämän videon tänne asti. Lopussa meininki ei ainakaan fiksummaksi mene, joten nyt on viimeistään hyvä aika lopettaa tämä katsominen. Lokakuussa 2024 sitten kohti Vätternjärveä, josta tulee uusi dokumentti. No niin, reissu on nyt päätöksessä ja nostettiin vene jo tässä iltasella. Ajankohta oli liian aikainen ja kajussa näkyy syötit olevan tosi pohjassa ja siellä petokalat sitten ehkä söivät, ehkä eivät. Lohi mikä saatiin oli ihan tyhjä vatsastaan. Tuloksellisesti ei ehkä niin vahva verrattuna vaikka varsinkin viime vuoteen, mutta niin kuin seikkailun ja matkanahan tämä on ollut erittäin mukaan. Ehdottomasti. Ei ole sillä niin pettymyksen karvas karkki suussa missään nimessä. Kyllä. Ja saatiin kuitenkin se, mitä tultiin hakemaan. Juuri näin. Juuri näin. Onpahan se siinä. Joo, on aina vapaa-päivinä. Kyllä. On myöskin raskas reissu. Kyllähän on tosiaan pitkiä päiviä ja sillä tavalla, aamulla varsinkin, kun se tuntuu. Toki herää ajoissa ja noin, mutta sitten kun lähtee liikkeelle, niin on jo päästä viikolla. Kyllä, niinpä. Kyllä tämä ihan niin työstä käy siinä määrin. Niin kuin, että... Kyllä, palkkaa odotellessa. Näinpä. Ei mitään, ei. Mä en näin 2025 odotellessa sitten. Kyllä. Ripulia tötterö. Ripulia tötterö. Täällä vähän. Kiitoksia katsomisesta. Muistakaa tykätä. Muistakaa digata. Tuonpaa hiljaa vielä. Muistakaa tilata kanava. Ja ennen kaikkea, menkää